Siis homoushan on vakava uhka yhteiskunnalle, vanhoille kunnon arvoille. Homous aiheuttaa vakavia ongelmia yhteiskunnallisesti, verotuksellisesti, diplomaattisesti, poliittisesti. Väestön kasvu pysähtyy, on olemassa useita todistuksia, tutkimuksia siitä, että mikäli mahdollisesti homoavioliitot sallitaan, se johtaa siihen, että homot avioituvat, mikä yhteiskunnallisesti ja perhearvojen ja vanhakantaisten kumppaisten uskomuksien suhteen on hyvin vaarallista ja on hyvin mahdollista, että ihmiskunta kuolee sukupuuttoon, jos homot saavat mennä naimisiin, siinähän sitten perhearvot menevät ihan puihin. Ei heteroavioliittoja enää sitten solmita siinä vaiheessa, että ei lapsiakaan tule ja kaikki ihminen kuolee sukupuuttoon, kuolee kyllä todella ja siis kyllähän kaikenlaisia taipumuksia ihmisillä on hyvin paljon, mutta siis se, että taipumus on, ei tarkoita, että sitä pitäisi ikään kuin toteuttaa.